No niin, terve taas kaikille täältä paskahousista. Täällä ollaan kotona ja ollaan vankilasta päästy. Tosissaan tuossa oli viikko aikaa mulla. Nyt on niinku suurin piirtein mennyt viikko, viimeksi nauhoitin nyt summerkaaria, niin tässä on nyt ollut niinku aika se tuomio kärsiä ja en jaksanut kokonaan istua, mutta kun mä saan pari päivää istua, niin sain kyllä läksyni lopittua siinä kohtaa. Mutta joo, nyt on tullut päivityksiä peliin tässä viikon aikana. Muutamia semmoisia pienempiä juttuja, mutta tosi mielenkiintoisia. Ja tänään lähdetään niitä testaamaan, ainakin yhtä niistä. Ja varmaan sitä isointa juttua. Otsikosta näette, mikä se on. Teemo saa tänään maistaa omaa lääkettänsä. Nyt sovittaa niitä, Teemo heitti meidän auton. Niin kuin muistatte, Satsuma oli ihan paskana. Teemo on rikkonut sen. Teemo soitti poliisit tänne. Nyt lähdetään kostamaan sille, että kaikki kostetaan Teemolle. Mutta niin kuin kostetaan, niin tai voi tulla tyhjentämässä kaivon yhden, koska tuossa on paskarekka nyt ja siellä lähdetään liikkeelle, niin varmaankin järkevi on justiinsa tuossa matkalla yksi kaivo tyhjentää. Kumpiko sitten olikaan kaivoista? Oliko se, joo, se on se alempi, kun tullaan täältä. Ja nytten sitten, mikä on luvannut, alkaa minimaratoni. Elikkäs, kukaan nyt ei tiedä mikä maratoni on, minimaratoni, niin nyt tästä keskiviikosta lähtien sunnuntai asti tulee summerkari joka päivä eli 5 jaksoa. Normaalisti kun maratonin tietysti on ollut 7 jaksoa, joka viikko, nyt on vaan 5 jaksoa. Ja se kyllä riittää nytten. Ja tekemistäkin kyllä riittää siihen 5 jaksoon. Aika hyvin. Koska on tuo Teemo juttu. Teemo voi nykyään ryöstää. Sitten on tuota moppoa päivitetty, mikä tuolla on sateisattaa yhteen jaksoon ja erikseen ja varmaankin tuli ottaa kaivoja tänne, vesikaivoja ympäri moppia peliin, niitä voi tutkia yhteen jaksoon. Sitten muutenkin se Teemo ikkuna voi rikkoa, siitä tuli joku ihme vanerin pätkä. Sekin voidaan tehdä, niin tekevistä on kyllä. Ei hitto, mä oon tunnu ohi, nyt unohtu, pitää takaisin lähteä. Nyt unohtu tärkeä palanen ottaa tätä jaksoa mukaan, eli eikö? Ei tarvii, eikö mä vienyt jo sen kirjekuoren vein? Mitä se kirjekuori, missä se tummennuskalvon tilauslomaakin, niin sehän on viety jo. Vaan niinku muisti ei mennä toimia. Eli se on viety ja nyt vaan, joo, me voidaan mennä kylälle suoraan sen kaivon kautta. Niin sitten ollaan valmiita iskemään Teemoa. Me ollaan nyt oikeesti kuontalla, nyt kostetaan Teemolle. Teemo on ollut semmonen, on se hyvä mies, mutta sillä on se pimmeäkin puoli, että se aina tekee noita jekkuja kaikille pelaajille, niin nyt sitten tehdään sillekin jekku. Nyt on sitten semmonen jekku, että siitä Teemo ei selviikään niin helposti sitten. Tää nähdään mitä kaupalle käy. Joo, näköjään oliks on polttoaineita tarpeeksi. Nyt sinne korjaamalla ekana, niin saadaan pieni pesämuna tuonne. Ei oo enää vankilatuomiota pelättävällä, niin nyt tuo 1600 on meidän virallinen tilin saldo nytten. Ja tästä on hyvä jatkaa. Sitten kun tulee se tummennuskalvo tässä minimaratonin loppupuolella, niin jopa saadaan se suskikki sitten houkuteltua sinne autoon. Tavoite on, että mä saisin sinne viimeiseen jaksoon niinko katsomaan siihen ajokuntoon. Nyt se ajokunnossa periaatteessa, mutta akku puuttuu. Se saadaan ostettua. Meillä on rahaa nytten. Niin, siihen on rahaa. Tummennuskalvo tulee tässä viiden jakson aikana kerkii tulla se pakettikin. Niin vaan siihen autoon vaan kiinni. Ja mulla on muuten se Satsuma valmiina suskia varten, niin kunhan se vaan kestää sen suskikyydin, niin se on sillä selvä sitten. Tänne näin ensimmäisenä. Mutta joo. Nyt tämä reikka on niin hidas täällä. Meillä on tankki täynnä varmaan, niin nähdään tullaan korjaavalla sitten seuraavan kerran se kaivon parissa. Sitten hyökettää äkkiä kylälle. Ei joo, ollaan perillä ihan kohta ja niin vaan paskat kaivosta pois ja lähdetään jatkamaan sitten matkaa, niin kuin tiedätte jo. Otsikko kertoo tänään kaikki. Se on kunnon semmonen, että ryöstetään Teemon kauppa tai jotain. Joku sen tyylinen otsikko ja laitetaan se hieno kuvaa. Niin saadaan ainakin 1000 katselijaa, jee.
No ei oo oikeesti joo. Tuli choukki se. Aha, mä oon vähän huonosti tässä. Tää kahto, että... No kyllä se riittää. Joo, kyllä se riittää just ja just. Ehkä. No jää saat sopa kiittää pikkusen, jos ei... Tuo letkurit tuonne ihan pohjalle asti. Joo, tämä oli oikee kaivari, kun katoin kartasta. Nyt niinku tämän työnnys on käytännössä turhaa. Tähän jaksoon tämmöstä turhaa täytettä. Tai ilmaista rahaa, niin tässä matkalla on hyvä ottaa. Mikäs tässä? Ainakin itseäni turhaa kiinnostaa tässä pelissä sen verran. Aha. Rahaa tarvittaa nimittäin aika paljon. Annetta vähän taaksepäin. Elää vaan lyö sitä letkua irrelle, että se menee poikki. Ei. Joo, siinä. Käsikaasu päälle ja... Pumppu, noin. Joo, siinä pojat tyttöjä. Ja... Ne on vaan... Loput letkut kaivoon, tuo voi sitten vettää pois. Onko se meillä muuta tankki? Joo, nyt on tankki täynnä, voi. Noniin. Kaikki katsojat nyt kahtoo. Eri suuntaan laittaa silmät kiinni. Laittakin myös mutelle, että kuulette ääntä. Moi. No mitä? Joko se on täynnä mukaan, että se ei ime enää. Aha. Nyt se tankki on puolilla, eli... Mitäs nytte? No nytte, okei, se menikö se vaan pumppu pois päältä? Onko siltä kuulostanutko? Yötön. Tuo venttiili lyö auki, se voi olla joku anturi, että se menee se pumppu sitten kiinni. Ja veikka se voi olla semmonen joku juttu. No niin, nyt vaan otellaan hetki ja... Tässä voidaan samalla vaikka juoda kaljaa, kun... On iso tehtävä eessä ja... Just näin. Lähti käkkäri pois päältä käsikäänsu painaa pakilla tuonne seinään. Niin, nyt semmonen pro-tippi, että tekee tämän auton vappaalle. Se lähde tuolle menemään, se lähtee käkkäri pois. No eipä tuo haittaa mitään, ei tullut sen suurempaa vahinkoa. Tuli sun tuohon puulattoon pikku seinää, pikku reikä, mutta ehkä se haittaa. No ei ees tullu. No niin, rahat tänne nyt, heti. Ahas. Näköjään kestää tässä hommassa. No, otella. Onks tänne tullut mitään? Ei. Mitäs tänne? Ei varmaankaan. Näin, arvasin. Nyt mun toivottavasti kestää turhaan kaavan tässä hommassa. Mä oon laittu letku, nyt ei riitä tuonne. Se nousuu nyt paljon ylös. Pitääpä siirretään vähän. Eteenpäin. Näin. Elää vitsi lähee. On muuten kyllä aika tappopeli. Vieläkkä tulee rahaa, nyt pitäis hankkia tuon letun kyllä riittää. Ai vittu, ai saat. Mäisin liikahtaa tonne kaivon päälle. Kyllä se imme ei ottaa, eikö nytte joo. No niin, kiitos. Me laitetaan sitä tuo tankki tyhjäksi, tuo kulkee tuo rekka, se on parempi ajettava. Nyt tiedän, että sitä tulee sakot, mutta nyt on tässä kohtaa pieni murhe, koska muutenkin ihan tyhmä tuo sääntö, että, tai ei sääntö on, mutta niinku tämä, kun sulla on kaivo täytti, kun tämä saili on täynnä, jos sä oot olemaan tällä reissulla täynnä. Kesken kaivon täyttyy, sit pitää lähteä sinne asemalle tyhjentämään se, jos se ei yleensä ikinä aina, kun sitä tarvii, ja se sitten maksaa niin saakelisti, niin... Tuo on paras tapa melkein kipata niitä ne ojia. Vaikka sitä aina saa sen ympäristörikkeen ja linnakutsu, mutta... Ei haittaa. Se oli, linnakki on semmonen, että sillä vaan... Jos haluaa oikeesti istua koko koneessa, vaan afkia vaan. Laittaa vaikka koneen päälle koko päiväksi. Tai niinku... Pelin päälle koko päiväksi, kun se kyllä sitä pääsee jonkin kohtaan pois. Ja sitten istuu pari päivää ja loput niinku skippaa pois.
Oi, varovasti nytte. Melkein puroauto lähti luisumaan tuossa, vai lähtikö se jopa? Näytti, että se on saattanut heittelehtimään tuo auto. Joo, nytten. Ajetaan nopeasti tästä kylälle ja sitten ruvetaan hommiin. Varmaan se ryhtä kannattaa suunnitella niinku... Ja nyt kun tässä suunnitellaan sitä, niin... Ja kun päästään perille, niin varmaan kannattaa ensimmäisenä ottaa huomioon se, että ei ehkä päivällä kannata. Että Heimo saattaa nimittäin tuolla lihakirveen kanssa aika nopeasti päälle. Ja varmaan pitäisi ajoittaa, että se on niinku yö. Heimo lähtee kotiin, niin sitten hiipiä sinne pupille. Mulla on siellä kyllä kaupaessa sohva, mä pääsen sisälle. Kaupan sisälle pääsen nukkumalla, sillä tavalla. Aina kiinni. Ja sitten jätän sen pari oven auki, niin se jää auki minun tietääkseni. Ellei peliä saveta. Itse sen saa otettua sen koneen sieltä. Niin ketkä ei vielä tiedä, niin nyt ollaan menossa ryöstämään markkalamaa. Eli nykyään pystyy laittamaan hinausköyden siihen markkalamaan takaossaan. Ainakin niin on kuullut. En ole vielä nähnyt. Koska ne haluaa tämän spoilaan mitta itselleni. Semmonen juttu on mulle vaan kerrottu. Hyvä, että onkin kerrottu, koska sitä luen logissa. Noita juttuja saa kertoa kyllä mulle, kunhan teillä ihan kaikkea spoilaa. Minä tiedän vaan se, että sen pystyy hinnaamaan se markkalamaan sitä pois. Tää nähdään, pystyykö molemmat, en tiedä kyllä sitä, mutta... Jännittää, että mitä se sisällä on sitten. Kuinka monta markkaa siellä on. Voi olla, että se on markkalamaa, niin ei saa aika paljon rahaa. Eli kun pelaaja menee, silloin iskee pelaajalle lamaa, niin kaikki rahat häviää. Ja sit kun Teemu tyhjentää, se on miljoona. Ja kyllä yleensä tommonen pelikunen, niin ei saa montaa markkaa varmaan oo. Ellei sitten Teemu tuo rahaa piiloo siellä, ei sitä tiedä. Teemukki on sen verran hullu jätkä, että se saattaa niinku pimmenä joka kaikkia laittaa rahat niinku kätköihin. Saattaa olla maassa rahat, kaivossa, jossain markkalaman sisällä. En sä tiedä, minne se voi piilottaa ne rahansa. Niitäkkiä riittää, mitkä piilottaa kaikki. Joo, nytten sitten. Että on rekka vaikka... Meitä on tähän pupiin, että jos veitäis ton tuolta ekana tuo. Mutta tässä on ongelma heti, että... Miten ihmeessä mä nyt niinku... Tästä saan vejehtyä ton lamaan. Järkevästi. En varmaan mitenkään. No mennäänpä tonne sisälle nyt ekana. Joo, tuolla on se sohva. Siinä on satsuma. Onkohan meille tullut pakettia? Eipä oo. 108, 500... Täällä on 400 lasku, se on polttoaine. Laskutetaan sitä akkua ekana. Jos Teemo suuttuu just jälkeen, niin meillä saattaa mennä kauppa kiinni. Tämä akku joutuu tänne satsuman viereen. Sitä tarvittaa, sit kun lähdetään suskia lämmittelemään. Joo. No nähellään, nähellään. Mitä sitä pitäisi tehdä tälle lamalle? Tämä on paljon vähän vaikeampi homma, mitä mä luulin sitten. No terve! Tuolla onkin tuo rahaa kätkö varmaan tuolla. Eli kyllä mitään voi tehdä. Pitääkö se olla sitten oikeesti yö, kun tämän tekee? On täällä tovin hukki. Vedetään keskellä päivää. Mutta miten mä nyt saan tämän tästä... Tehdäänpä semmonen nyt yritys yks tässä. Vedetään tuota seinää vaihtaa, niin jos se lähtis irti. Ja mulla modit päällä, ei. Jos nyt sitä ei saa väjettä, niin se voi monellakin sitten nostaa tuon pihalle ja sitten lähtee hinnaamaan. Sitä on pakko niinku tuntia yrittää repiä kaapasta, jos ei lähe. Ja mä oon auto tulille. Niin tuon pystyy päivälläkin tekemään tuon keika. Tää on niinku hyvä juttu. Meidän täytyy niinku... Pakittaa nyt maalu tuohon... Pakilla tuohon... Pupi etten, noin. Tää on se köysi kokonaan viettyä, mutta tässä on ongelma, että...
Tää vielä lähemmäksi aijia, niin mä saan sitä kurkutettua tuolta pupista tuon köyden tuohon kiinni. Ehkä tuo riittää. Joo, pitäis riittää. Nyt lähdetään testaamaan sitten. Joo, ruppee jännittämään tässä. Miten tässä käy? Päivä. En oo ryöstämässä mitään. Joo, eli Tovin huukki täällä vilahti äsken. Vilaha enää niinkö? No mitä ihmettä, näinkö mä harhoja mukaan? Oisko sulla kolikoilla maksu? No ei oo kolikota, no kohta on kyllä. Niin tuolla on näköjään tommonen avaimen reikä, raha säilö. Sitä se Teemo aina puhuu. Eli nyt Teemo paljasti mulle, että siellä on rahaa. Ja se Tovin hukki vilahtaa, mutta tosi niinku tuolle ennosti. Miten mä nyt sais tähän otettua tähän jätteisen köyden sitten? Aika vaikeeta kyllä vaikuttaa. Joo, hitboxi on vähän mitä on. Pää voi painella normaalisti. Näinkö mä onks niin harhoja, ettei tällä mitään Tovin hukkes oo? Eikö se vaan tuo? Niin pitäis täältä vielä ylettää tänne. Ja kaiken lisäksi jos saatais tuo kiinni. Ei se ylätä täältä tänne. On aika vaikee nytte. Eli mä en ylätä tuonnekaan. Ei nyt se on turha ruveta mitään tekemään. Joo, nyt pitäis saa tänne yö. Yö ekana mielellään. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa. Mä laitan nyt tämän rekka kiinni. Kello on varmaan aika aamu vasta. Se on kyllä huono homma. Jos nyt mennään nukkumaan, niin paljon sitten kello on. Katsotaanpa, nyt tässä pitää vähän tälle miettiä. Vaikuttaako hankalalta keikalta näin alkuun. Saa nähdä. Ei oo tänään mikään kiire, niin voidaan tehdä pitkäkin jakso tähän alkuun, ei oo mikään ongelma. Joo, vielä on kauppa auki, eli täällä on ihan niinku päivä vieläkin. Ei oo ees ilta. Okei, täällä kyllä mitään niinku Tovin hukkia näy enää. Okei. Jännä juttu, se äsken vilahti tuossa, nyt ei tule mitään. Työkalupakkia mulla löytyy satsumasta, siinä ruvimeisilisähän tuo auki. Tää puoli, se, niin, ainakin se puoli hoidossa nyt, mutta joo, ei tää kyllä saa vejettyä. Ainakaan tälleen päivällä, tää on tosi huono tuo hitboxi tuolla. Ei missään kohin vilaa Tovin hukkia. Joo. Eihän semmonen homma, että meidän tänne kylälle pyörimään hetkeksi. Ainakin nyt tässä ekana juuvan kaliin ja ostetaan Teemolta ruokkaa, että me kuule nälkään. Niin, me pitää ainakin ilta saada ja yö varmaankin. Vähän on niinku hommia auttaa aika paljon semmonen. Ommeli. Ja juuvaan sen pari kaljaa, mennään savettamaan peliin. Ja sit uudelleen, että pitää käy. Tuossa kohta nähdään ja sitten mulla on se Markkalama siinä hinausköydessä melkein valmiina, niin päästään asiaan suoraan. Joo, nyt täällä on keskiyö ja nytten pitäis homman toimia. Koska täällä on perjantaikin. Nyt on pupi mennyt kiinni, ei oo Teemo enää paikalla. Jätin tuon oven auki, niin Teemo ei unoha niinku jättää se auki, niin mä pääsen sisälle. Eikä oo mitään Tovin hukkia, ei tällä oo. Onko mua huijattu oikeesti? Sekin on nimittäin mahdollista. Ei saakeli, jos tämä ei toimikaan. Ja sit se hitbox onks se niin huono? Se on niin vaikea osua tuonne.
Oho, tää pottasin pelistä ulos vielä kaiken lisäksi, jee. No, menee takaisin peliin nyt. Aha, en pääse peliin takaisin. Kaikki jääty. Hienoa. Hienoa, nyt pääsi. Hyvä. Joo, nyt on niinku ongelma. Miten mä nyt saan tuo lama otettua? Tuo, entäs tuo toinen? Ei. Ei oo tälläkään mitään. Nyt on oikeesti ongelma. Oi voi. Povinuukin pitäisi tulla näkyviin. Mutta kun ei tule. Nyt, tuolla vilahti, nyt vilahti. Ei se on tuolla, mutta se on tosi huono se hitboxi. Se on vaikea osua, se on poissa pohjalla tuossa keskelle. Okei. Miten se on noin huono sitten, että se on noin vaikea osua tuohon? Mä vieläkään saa sitä, vaikka yrittäisin tästä. Jahas. Homma on tehty vaikeaks, mutta... Minkä sille voi? Ei se ryöstäminen helppo niinku kuulu ollakaan. Muuten kaikki ryöstelis kaikkia paikkoja. Joo, mutta mä oon hankala. Mutta nyt mulla on tässä niinku vissiinkin modit päällä ehkä. Mä saan tämän oven tästä pois. Mä voin vettää tuon lamalta pois. Koska mä veikkaan tämän, että muuten en saa vejettua tätä kaupasta pois. Tää korkeinta tuosta seinästä irti. No sekin kyllä riittää. Ei musta pakko vettää minnekään. Joo, miten se onks niin hankala? Painu vittu! Tuosta kyllä pieni miinus täytyy antaa, että mä niinku eihän tohon hitboxin voi osua mitenkään. Nytkö sitä ei näy täällä ollenkaan? Niin on tunti kestää saada ton naru kiinni. Teemme kaikki tulla kohta takaisin töihin. Taas se vilahtelee, onko se ihan mahdoton osua? Laitetaan markka, jos se auttais. Laitetaan markka, pelataan se. Ei. Pitääkö ne sitten pelaamalla ne rahat ottaa pois? Ei tätä nyt saa tästä pois. Ai hitto. Homma on tehty vaikeeks, pitää hakea kalje tämän kuoli tänne. Tällä kohta nimittäin aamu. Teemo tulee kohta töihin pojat. Nyt ihan vielä tulee, mutta... Välillä se houri, se tulee yllekin tänne töihin. Ootte nähny. Täällä ollaan keskellä kyläkauppaa, tai keskellä itse Peräjärven kylää ollaan täällä ja Teemon kauppa ollaan murtauduttu, eikä saattaa saatana lammaa tästä seinästä irti nytte. Ennen onks se tietä, mitä se pitäisi tehdä? Kun se ei lähe sitä, niin se ei lähe. Taas vilahti Tobin huukki. Ja se ei oo tuon Tobin huukki, vaan se on tämä. Perkele! Noin nyt. Tuli oikein voimasanaa sieltä. Tehdään... Tälle laitetaan se tuohon reunaan. Tähän vähän parempi ote siitä. Näin. No niin nytte. Kannatti. Tuon kyllä saa niinku ihan normaali keinollakin, mutta tuota hommaa piti nopeuttaa, kun oli niin... Hittainäköistä, niin saa tämä video joskus päätöksessä. Nyt meillä on lamaa tuossa kiinni. Pitää toimia nopeasti, eli... Nyt ei voi vajettaa sitä johonkin suuntaan, niin... Miten... En pitäisi niinku varmaan aueta meille ryöstöä varten. Voisi varmaan nytkin tuosta avata, mutta... Nyt vajettaa, kun katsotaan mitä tapahtuu. Nyt on lamaa kiinni köydellä. Oli kuule aikamoinen urakka. Vajetaan tälle, niin... Mitäs nyt tapahtui? Se tuli mukana. Tuliko se ikkunan läpi? Ei hitto, se tuli ikkunan läpi. Voiko tämänkin ikkunan rikkoa nykyään? Tämä Teemon kaapa... Tämä siis tämä pupi-ikkuna. Tästään pääsee hyppämään tänne. No just. Okei, se on sitä ryöstöä varten tehty, että tuo ikkuna voi rikkoa, että sitä pääsee hyppämään, joo, eli...
Nyt mä tajusin tuon homma. Nyt vedetään tuohon huoltsika etteen tuo, eli huoltoasema etteen ja otetaan työkaluja, niin avataan tuo takaluukku. Nähdään mitä löytyy. Tuliko meille hyvä ryöstösaalis? No tähän vaan jäähän ja nyt tarvitaan ruuvimeisselipojat. Oma meisseli on niin tylsä, niin sillä ei saa tuota auki. Niin pitää ottaa ihan tätä työkalu-ommeli. Paitsi että missä me on. Tuollahan ne on totta kai. Noin. Nyt jännittää. Se on kyllä väärinpäin tuossa. Jos mä sen käännän tässä tälleen nostamalla sen tuohon oikein päin, niin... No joo, se melkein niinku toimi. Voitko nyt pysyä silleen väärinpäin siinä? Kiitos. Noin. Ja nytten sitten... Saako tuo auki? Kyllä, lock. Sillä ne rahat on. Jes, kyllä, ryöstö onnistui, että se oli siinä. Ui, satana, ei, meitällä ei oo mitään ryöstetty. No nyt tuli jotain sen liikenne aamuvuorosta. Ensimmäinen aamuvuoro. Eikä se mitään tajua. Minä oon vaan niinku tämä rahapeli. Rahapelikonnetten huoltaja. Virallinen huoltaja, niin... Jäi työkalut kotiin, pitää meissäni kanssa tuota kalukkua avata. Älä kerro kenellekään. Niin, mitä veikkaat, paljon tulee rahaa? Mä veikkaan 500 markkaa. Mitä helvettiä? Eikö sä 5 tonnia? Viitisen tonnia. Ui saakeli. Saanko mä vielä auki? Onko se uutta rahaa meille? Ei oo, mutta 5 tonnia tuosta paskalamaasta. Mitä ihmettää? Otetaan tässä muutama kuvaa. Tarvittaan päivän lehteen otsikoita. Tää lamaa tähän oikein päin vielä. Kuitenkin näet, se meni tyhjäksi tuo... Tää varmaan ei voi pelata enää tää peli. Joo. Näkö tämä ukko vei rullista nuo kuvatkin? No eipä sinne mitään. Tuosta kuvaa. Meitseli pois käestä. Noin. Se oli siinä. Entäs tuo toinen muuten? Saiko senkin? Mitä nyt tässä rahaa kelpois? Tehän otetaan tämän tästä tälleen testattaa, voiko tämän ottaa pois. Voiko tätä ottaa rahat? En ota kylläkään. Ja tätä ei voi ryöstää. Se on vaan tuo pupin automaatti. Lisäätte siitä vastauksia. Jos tulette ryöstämään, niin... Ennenkin tätä yrittäkö edes ottaa. Se hitbox on huono, niin kuin näette. Menkää tänne ikkunan läpi tästä yöllä. Teimo jopa kyllä ikkunan läpi ja... Suosittelen paskarekkaa, se on eniten vääntö, niin suosittelen voimaa on totta kai tässä laittaisin. Suosittelen sitä käyttämään. Onko sitä pelata? Okei, voi. Joo. Nyt käyn vaan savettamassa peliin, niin nähdään, että... Minne tuo markkalama häviää tuosta. Se kiinnostaa tähän loppuun. Tulipa muuten pitkä jakso tästä, varmaan yli 1,5 tuntia, mutta eipä se haittaa. Se on hyvä aloitus tälle minimaratonille. Mutta sen verran sanoin, että ensi jakso on jo näin pitkä kyllä. Ensi jakso on varmaan lähettään niitä kaivoja ehtimään ja jos samalla saataisiin sitä tarinaakin eteenpäin. Ja mä nyt pelataan tätä tarinaa tasave eteenpäin normaalisti. Ja tehdään noita päivityksen juttuja, se tutkitaan samalla tuossa siinä ohessa. Mä rekkaan niinku... Eiks on tuo... ei mitään. Eli tämä nyt kone jäi tähän, okei. Ja tämä nyt tuli teleportaa tänne takaisin, joo. Tääkin tuli vaneeri. Nyt tänne ei pääse enää, eli Teemu on tullut töihin niinkö. Niinkö tämän kun rikko, niin tähän niinkö tulee semmonen vanerin pätkä. Nyt tietenkin nyt tänne kauppa ei pääse murtautumaan yöllä enää, kun tämä on tässä vaneri. Eli tähänkin on ratkaisu, eli laittakee sofa tuohon taakse.
on monesti mulle tulette yllä tankkaamaan, rikotte ikkuna, hyppäätte tuonne, tuonne hyppäätte, avatte ne kytkimet, painatte, niin pääsee aina tankkaamaan, niin tämän kun laittaa sen nykyiset valentin taakse, niin pääsee sinne samalla tavalla, kun se ovi aukki, niin tulette vaan pois. Joo, eli pitää varmaan mainoksiakin jakkaa, ehkä ensi jakso on vähän se samalla, kun etitään kaivoja. Joo, Teemu ei ole paikalla, mutta Vaneri on tullut. Ja saat itsellemme pelikoneen. Joo, nyt mä lähden savettamaan peliin. Nähdään ensi jaksossa, eli huomenna torstaina kello 15 reikä leipä. Ja joo, ei siinä muuta. Laittakee kommenttia ryöstöstä, miten meni. Pysykkee tämä viikko ainakin mukana. Tykitetään summerkaari oikein huolella ja näe. Mutta joo, se on morjens. Ai että kun on hyvä. Ratto! Paskas housusta vaikaa, leipä jonon kautta. Aadoksissa liikä vaan, kohta taas, mä puikaa taas. Paskas housusta vaikaa.